Remo täällä ja Bounty kautta Bagger-sarjassa on ehditty osaan tai jaksoon numero 30 tämän videon myötä, kun vastaan asettuu Jartsa 94. 30 siis takana selkeä vähemmistö niistä ollut vaagereita, mutta nyt tulee kyllä ainakin jonkunnäköinen semmonen, kun tässä on kokonaistilastot, arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti 53 ja tilillä 2 liigamestaruutta. Nää tosin on 5 päivää vanhat tilastot. Ja joukkue on sitten kyllä aika kova, sanoisin. Pistänyt Scottin nelosketjuun. Mulla se tulee olemaan tässä pelissä kolmosketjussa, koska normitiimi on käytössä. Ja no, kätisyydet muuten kunnossa paitsi Scotti. No siinä, en tiedä, se otti varmaan, kun mä en tiedä kuka siellä oli siellä, kun kohta katsotaan se, että ketä se laittoi tähän panokseksi tähän peliin. Mutta sentteriosasto aika vahvaa aloittajia, paitsi McDavid. Ja sitten täällä pakistossa, niin täällä on selvästi nytten leftit on nyt vasemmalla puolella ja rightit on sitten oikealla puolella. Että vasen oikea pakki toimii nyt siten. Ja sitten toi 87 pakki, niin kyllä toi muut pystyt tietää, että siellä on Lidström, Klingberg, Bufflin. Mutta onko toi 87 vasen pakki, niin toi on joku junnu, toi on Travis Sanheim, onks toi? Taitaapa olla. Ja sit siellä on joku 98 luonga maalissa. Mutta panokseksi herra laittaa Corey Perrin ja 3 000 kolikoita. Tää on hyvin lähellä sitä 50 000 tota arvorajaa. Voi olla vähän yli tai vähän alle riippuen siitä, että missä vaiheessa päivää mennään tai viikkoa, että kuinat vähän vaihtelee, mutta tää on kyllä ihan kelvollinen panos. Joten tästä lähetään sitten 50 000. Mun siis tiimi voi näyttää, koska tässä on muutoksia suhteessa viime Wager-otteluun. Scotti tullut tohon, Niederreiter tullut tohon. Finn Trolls oli siis joukkueen nimi, se kyllä näkyy jo aikaisemminkin. Ja tottahan toki sieltä löytyy molemmilta Scottit totta kai. Kyllä on. Varmasti Scotti nyt korvaa käytännössä kaikki mahdolliset tässä. Melkein jokaisessa ottelussa, mitä nyt tulee Hutissa tässä loppuvuodesta NHL16 pelaamaan, niin siellä varmaan kaikilla se Scotti siellä parhaana pelaa, niin ei siinä oikeastaan pysty näkemään sitä, että mikä niinku muuten olisi sitten oikeasti se paras, koska Scotti nyt on siellä joka paikassa. Peli lähtee käyntiin. Ai että, kun ei yhtään käynyt treeneissä ja tulee päivä ekaan peli ja kello on niinku 15. Oi että kun lakas tuo nauhoitus lakas. Ja sen myötä sitten tadaa jälkikommentaariota peliin. Elikkä pitkästä aikaa, enkaa kertaa käytännössä kuukausiin, niin Elkoto päätti alkaa temppuilemaan ja se temppuili ton koko päivän ihan hulluna ja sieltä ei vaan millään saanut minkäänlaista solidia nauhoitusta ulos, vaikka teki mitä, vaikka käynnisti kone. Toki mä korjasin tämän ongelman sitten jälkikäteen, mutta vasta sitten kun mä olin nauhoittanut kaikki mahdolliset videot siltä päivältä, niin sitten vasta korjasin sen ongelman toivottavasti lopullisesti, mutta tästä videossa, niin tämän videon kannalta sitten kävi sitten silleen, että mä katsoin tätä niin kuin ekaa kertaa, niin kuin, kun peli oli käynnissä vielä. Ei olisi ehkä pitänyt katsoa, kun keskittyminen meni siinä kyllä vähän, mutta sitten sen osalta, että kun katsoo tätä niin kuin nauhoitusta siltä, että tämä laatu on aivan brutaali, niin sitten kun oli nauhoitus valmis ja pysäytin sen sitten pettyneenä ja näin ollen, niin sitten kuitenkin katsoin sitä, niin kyllä tästä nyt jotain voisi saada aikaiseksi, niin vaikka laatu vähän kärsi, niin kuitenkin päätin tästä tätä videon tehdä lopulta, elikkä Wager osa 30 sitten lopulta on olemassa. Joten jälkikommentaarina siis toi loppuvideo tosta, ja tästä kai sitten taas lähtee tätä sitä kuuluisaa valmiiksi editoitua pätkää sitten. Tässä siis Raina pyörimään heti se paineisti koko ensimmäisen erän käytännössä. Mä en tiedä mistä se johtui, mutta se paine oli ihan älytöntä tässä. Tuli vetoja joka paikasta, jätkä veti siis koko ajan ihan mistä vaan. Ekan erän loppupuolella ollaan tässä jo, ja se snaippasi mulle alivoimalla maalin, mutta siitä nyt ei tosta nyt valitettavasti näe. Ja sitten, niin, mä olin ylivoimalla tosin. Lämärisyöttö, mäkin yritin sitä, eipä mennyt. Ja ekan erän jälkeen se oli siis 1-0, sillä Aikkelin snaippi maalilla. Ja laukaukset siis 18-3. 18-3! Ja se jatkuu vielä toisen erän alussakin tässä. Kun siitä vaan tulee niitä paikkoja, tossa olisi varmaan pitänyt olla jo 2-0 sitten, mutta kyllä tää oli siis ihan helisemistä oikeastaan. Mä sain vaan tämmöisistä tuurikiekon menetyksistä paikkoja, ja pelin puolivälissä mä sain ylivoiman, joten mä pääsin ottaa aikalisän. Ja sen aikalisän myötä se kannatti, koska Vantaimerista myös sitten vastikään mun Aikkeli tekee sitten tasoituksen 1-1.
Nyt ollaan ihan toisen erän lopussa. Snaippeja ohi siitä. Ja sitten tästä tulee kyllä kiekon menetys tässä näin. Ja vedot 25-11, eli toisessa erässä 7-7. Näinpä. Eli vähän tasottu peli siinä, tosi vähän hyökkäysalue aikaa silti suhteessa. Ei ole paljon alueella pyöritty tässä oikeastaan kumpikaan, vaikka toinen on laukunut tosi paljon. Koitan harhautella, mutta siitä tuli nimenomaan jäähy, joten sitä tässä katsellaan, kun taas mä teen ylivoimalle tässä. Kolmatta erää siis 16 minuuttia jäljellä. Se koittelee pyörittää siellä, mutta mä saan Forsbergillä kiekon lätty Kesslerille, ja Kessler snaippaa mulle johtomaalin. Se oli samanlainen kuin sen Aikkelin maali, mutta nyt myös snaipilla sitten minä menen tästä johtoon. Tossa se veti tolppaan, ja heittäytymisillä hommat hoidetaan tässä kohtaa. Pelastus. Ja tässä on esimerkki ammattikalastuksesta. 12 minuuttia jäljellä, ja mä menen taas ylivoimalle, vaikka tosta nyt ei tullut sitä niittiä niin sanotusti. Ja ylivoima jatkuu, ja mä koitan saada niitä paikkoja, ja siitä oli vähän sitä painetta mulla siinä, kuten tässäkin taas laukausta. Mutta sitten se lopulta saa sen kiekon. Ja vastahyökkäykseen toiseen päähän läpiajo. Mä tulin sieltä maalia ja hyökkäsin tolleen ihmeellisesti, mutta sitten taas lisää ylivoimaa, alle 8 minuuttia jäljellä. Pitäis nyt pystyä tappaa tää peli näistä ylivoimista. Mutta ei mennyt siitä snaippi. Ja sitten kun ei mene, niin sitten mennään toiseen päähän ja snaippi menee. 2-2. Kuitenkin samalla ylivoimalla vielä tai sen päättymisestä jo, niin Forsberg teki 3-2 maalin. Nyt on alle 3 minuuttia enää jäljellä. Ja mulla oli tässä jo vähän painetta momentumia sen jälkeen, kun mä saisin johtomaalin. 3-2 johto, siis 2,5 minuuttia jäljellä. Ja nyt siis pitäisi kyllä pystyä hoitaa tää peli kyllä. Tässä näin ihan, ei mitään hätää, mutta siitä kiekon menetys ja potti jäähy. 1,57 jäljellä. Ja mä oon aikalisän käyttänyt. Kuitenkin tommonen ihme vippi vaan tulee sieltä ja mä en pysty tekemään läpi josta niittiä. Ja kun viimeinen minuutti on jo, niin mä vaan roiskin sitä kiekkoa ympäri ämpäri, jos se menisi johonkin. Kun jätkä ottaa kiekko 5 minuuttia jäljellä, kaartaa ja Bishopille menee kyllä helposti nyt sitten. Ja Tarasenko tasoittaa peli alle 5 minuuttia ennen loppua. Ja vielä kun mulla oli se yksi paikka tossa noin. Mutta eipä siitä tullut. Ja sitten no, mä menen näitä lämärisyöttöjä yrittämään sitten tossa ihan ihmeellisessä paikassa. Koitan karvata, se ei menettänyt kiekkoa tossa. Ja siinä olisi mennyt reboundit sisään. Sitten mä menin Pukchopilla koittaa hakea sitä kiekkoa ja sittenhän siinä kävi niin, että näin ironisesti 27,7 sekuntien loppua tasoitus plus 3,3 sekuntien loppua voittomaali yhteensä 30 Illuminati confirmed. Mut semmonen oli se peli. Aika käsittämätön viimeinen minuutti, tai no viimeiset 2 minuuttia. Ja näin se sitten päättyi. Jotenka tässä sitten tämän nopean jälkikommentaarion päätteeksi niin voin todeta sen, että vähän katkasin ton nauhoituksen sitten heti, kun tuo oli päättynyt, koska näin oli, tiesin, että siitä tuli kyllä semmoista lumisaetta, mutta silti mä laitoin sille viestiä, että maksan kyllä se 50k, mutta en tiedä, että teenkö tästä videota. Mä itse asiassa sanoin siihen jo alustavasti, että en kyllä tuu tekemään videota, koska se näytti niin hirveältä mössöltä, mutta mä nyt tein tän kuitenkin ja maksoin hänelle se 50 tonnia siitä, jotenka se oli sen lorun loppu. Jartsa 94 siis laukausten täyteisestä pelistä voitto lopulta dramaattisten vaiheiden jälkeen. Ja se oli varmaan sen videon tarina. Olisiko se siinä sitten? Näkemiin tältä erää.